Halleluja! Vihdoin se päivä on koittanut, nimittäin mä pääsen pelaamaan teidän tekemiä mappeja. Mä tein shortsi, jossa mä sanoin, että mä testaan teidän mappeja. Sinne tuli ihan hulluna koodeja. Mutta tervetuloa uuden joulukalenteriluukun pariin. Saanko mä esitellä teille mun joulukuusen? Se on joku tämmönen bambukiemura. Tähän nyt on päässyt jotkut mapit, jotka on ollut mielenkiintoisia, hauskoja tai muuten vaan en tiedä minkä kriteerin täyttäneitä mappeja. Ja voitais keksiä jonkinlaisia teemoja, jotain kisoja. Et hei, nyt teemana labyrintti. Sitten lähetette mulle labyrinttikenttiä ja mä testaan semmosia. Mut mennään kattoo minkälaisia kenttiä te ootte nyt tehnyt. Katsotaan meidän ensimmäinen mappi kokeilas. Vexin IQ-testi, pääseekö Pranu läpi? Ja mennään kattoo. Te pääsette hienosti mun IQ-testin läpi. Selviänkö mä nyt teidän tekemästä IQ-testistä? Okei. Okay. Wow, toi alku on hyvin snipuksmainen. Ei. Joo, no paljon tapahtuu ainakin, mut kyllähän Pranu nyt tämmösen. Ja sit odotetaan, että toi ajoitus menee tosta kivasti. Oo, tässä on kyllä monta muuttujaa, mutta nyt mä lähden tohon noin. Ja mitä ei oo? Totta, miten mä tosta selviän? Kattokaa tää ultimaattinen kikka. Okei, siitä ja suoraan pompataan taivaan tuuliin. Ajoitetaan tää hyvin. Hypätään tonne ja sitten hypätään tonne ja kierrellään tosta. Työnnetään toi ja maalissa IQ-testi läpästy. Todella hyvin tehty, mä tykkäsin. Mä oon niin onnellinen, kun mä pääsin testaamaan näitä teidän mappeja vihdoin. Mä oon täällä läppärillä kauhean nivaska näitä teidän koodeja. Mitä muuten tykkäätte näistä tarroista? Tää kissa on mun lemppari. Katotaanpa nyt seuraava. Dragon's Flash. Tää pitäisi olla alkuun vaikee, mut sit kun sen tajuaa, niin helppo. Helppo. Mitä täällä on? Toivottavasti ei oo parkouria. Brrrr, toi startti. Mitä? Mihin suuntaan mä haluan mennä? Onpa hauska, saaks mä päättää? Onks mulla vaihtoehtoja? Tosta mentiin ainakin noitten ylittänyt pallolla. Oikee on aina oikee, elikkä hypätään ton kyytiin tosta. Ja nyt me ollaan täällä. Ja sitten mennään, pompitaan niinku eilistä ei olis tai huomista siis. Mitäköhän toi vasen puoli näyttäis? Aika paljon helpommalta itse asiassa. Mennään nyt kuitenkin tähän suuntaan ilman mitään tyhmiä virheitä. Mitäs ihmettä mä sit haluan tehdä? Heittääks tää nyt mut maaliin? Kyllä. Ja ei, päästiin toi läpi. Mulle jäi nyt mysteeriksi, että onks toi oikee puoli ainut ja oikee reitti. Katotaanpa sitten, täällä on joku tän niminen kuin Pranun haaste. PR Oltsu tän on tehnyt. Katotaan kuinka koville Pranu laitetaan täällä. Rumpujen pärinää nimittäin Pranun haaste. Ekaks noita hyppyjuttuja. Joo, täällä on aika paljon liikkuvaa muuttujaa. Lähetäänpä nyt sitten tykittään. Eli ihan yks pitää mennä tästä heittoistuimelta tohon ensimmäisen pumperin päälle. Tää on easyä. Me päästään täältä ihan suoraan smoothisti hyppiin tolla lailla. Ja sit ei olekaan easyä. Toivotaan vaan parasta. Ei. Miten ei osu kertaakaan tuon trampoliiniin? Ja noin. Please. Voi ei. Mua lohduttaa se tieto, että teidän on pitänyt läpästä nää ennen kuin nää tulee niin kuin julki. Elikkä tää on ainakin läpästy kerran. Ja come on! Ei. Checkpointti, please. No niin, come on, meillä on checkpointtia vähän nyt kyllä lagattiin. Katsotaan tosta, kyllä mä keksin keinot. Tolla tavalla päästään eteenpäin. Ja oiskohan seuraava checkpointti jo tässä. Musta tuntuu, että mä kuulkaas voin tehdä tämmösen tempun, että mä menen suoraan tälle trampalle. Oi ei, mua nyt inottaa, kun mä olen tää palloilija täällä, joka käyttää näitä pessuemoteita hyödyksi, mutta hei, kaikki lasketaan, päästiin Pranun haaste läpi, tavalla kuin toisella. Mä koitan välttää myös sen, että ei olisi liikaa samanlaisia kenttiä. Mutta nyt meillä on luvassa jonkinlainen esteratamäppi. Tekijän nimi näkyy tuossa näytöllä tällä hetkellä. Mä nimittäin en ole varma, kuka se oli. Esterata näyttää todella mielenkiintoiselta. Ja siis wow, siellä tulee heti kuulla. Mikä on siis ton trampoliinin tarkoitus? Ainakin mua kiehtoo heti testata. Ei. Tää näyttää todella kiehtovalta. Mua kiinnostaa heti testata näitä pumppereita, koska niinku näette, pystynkö mä? Ei oo totta. Olikohan tää kaveri miettinyt tätä? Mä pääsen nimittäin nyt jo maaliin. Oh my god, tää oli tosi hauska mappi. Mut on myös aika hauska jättää tommosia oikoreittejä tonne tarjolle, jos joku ne tajuaa käyttää hyödyksi. Okei, sit meillä olisi XD Emil tehnyt jonkinnäköisen testinimisen mapin. Tää on aina jännittävä vaihe nähdä.
Wow, 2 maalia. Voinko tänne laittaa enemmän kuin 1 maalin? Mä en hahmota yhtään, mitä täällä tapahtuu. Wow, siis Emil on lähtenyt nyt kyllä kunnolla laukalle. Mitä ihmettä? Sitten mä voin mennä tästä tänne näille, jotka heittää mut sitten. Ilmeisesti tuolla on joku pyöreä taso. Ja tuosta, kun mä haluan tänne. Vähän näyttäisi siltä, että pallolla pitää pompauttaa tolle maalille. Katsotaan tosta kunnon ajoitus ja sitten mennään. En kyllä päässy. Mun on ehkä myönnettävä, että mä en pääse tätä Emilin kenttää läpitte, ellei mä nyt sitten mene tästä ton päälle. Ei. Tähän kenttään on käytetty kyllä huomattavan paljon aikaa. Mä veikkaisin, että oikea reitti on täällä näin ja sitten noiden pumppereiden päälle ja se heittää sut maaliin. Mutta ei, kattokaa, nyt mä onnistun siinä. Nouse pystyyn nyt, kaveri. Hei, mä luovutan. Tätä seuraavaa mappia markkinoitiin mulle myöskin IQ-testinä. Tän nimi on Stumble Walk ja tän on tehnyt Valtsu. Kenttä näyttää tältä aika pitkältä, siellä on hyppyjuttuja ja lopussa on tommonen Stumble Upin tyylinen haaste. Kyllä mä suostun kokeilemaan tätä. Ensimmäisenä on jonkin näköinen tramppaeste tässä. Siitä selviää näin mä ihan tolleen hyppelemällä. Oi, mä en halua tippua, mä toivoin, että mä olisin flashannyt tän, elikkä mennyt kerralla läpi. Okei, katsotaanpa nyt tarkemmin, että ei mennä suoraan tonne heiluriin. Ja tosta lähdetään pallolla ja kiidetään tänne pumppereiden luo, väistellään ne ja tuolla on tykki, joka haluaa ampua muhun. Eli lähdetään tosta nyt trampoliiniseikkailulle ja pommi osuu muhun. Eli tänne ei kannata jäädä tuleen makaamaan. Me ollaan pyörivien juttujen mestareita. Elikkä tosta ei sit kyllä voinut mennä ainakin tolle toiselle suoraan. Ja nyt ollaan varmaan checkpointilla. Ja tosta vielä yksi hyppy ja ollaan täällä näin. Ja me halutaan saada checkpointti. Checkpointti on varmaan jokin tähän laitettu. Oh no, mä inhosin tätä yli kaiken Stumpleupissa. Mä en varmaan tuu pääseen tätä viimeistä estettä läpitte. Kattokaa vaan, mitä, ei mene. Tykkäsin tästä mapista kyllä hyvin tehty, mutta tää on vaan mun kryptoniitti ja tämä viimeinen este. Siis millä ihme, oi, meillä loppuu oikeesti aika. Tää mappi vei voiton musta. Uutta mappia kehiin, täällä on jälleen kerran nämä IQ-testi. IQ-testit on sitä hauskoja, että ne voi olla tosi lyhyitäkin mappeja, mutta sit siellä on just joku aivopähkinä. No, nyt just niin kuin sanoinkin, tää on lyhyt mappi. Alkuunsa tulee semmonen fiilis, että tässä nyt ei ihan hirveästi oo ehkä haastetta. Katotaan, ihan ekaksi odotetaan, että nämä heilurit menee tosta. Mitä tuolla tapahtuu? Tuolla on niinku tommonen bumperi laitettu ihan tonne alas. Ekaksi on näitä pyöriviä höskiä tässä näin. Okei, mitä tässä pitää tehdä? Ootas hetki, nyt pitää miettiä, koska tästähän mä en pääse suoraan. Ei se voi olla, että mun pitää hypätä tietyssä vaiheessa, kun tää palikka on kääntymässä. Mä siis keksin vaan, että mä voisin pallolla mennä tähän päälle, mutta toi ei selkeästi oo se ajatus. Mut mä menen kuitenkin nyt tolla, ja sit mun pitää vaan tähdätä tohon bumperin päälle näin ja maaliin tosta, mutta oli täydellinen esimerkki mun mielestä aivopähkinästä. Mulla olisi vielä yksi kartta tälle videolle. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Ilona on tehnyt labyrintin. Onpa hauska. Katsotaan, miten se on toteutettu. Wow, okei, tähän on käytetty aikaa. Mitä siis, onks tuolla yksi oikea reitti vai ai, että tuolla liikkuu ulkopuolella jotain tommosi? Wow, ui, siinä on muuten joku tommonen. Tohon saattaa mennä jo semmoitteet, jotka ei kiinnitä heti huomioon. Ja mun on ihan pakko testaa. Onks tää laitettu tänne tarkoituksella? Ei, voi että. Tästä näin hyppäämään tänne. Ja wow, oliks tää itseasiassa tarkoitettu? Sit tossa menee noita heilureita, koitetaan väistää heiluri. Ja nyt me ollaan täällä. En mä voi selviytyä noilta heilureilta. Mä lähdin pelaan tätä nyt ihan omalla tyylilläni. Ja kattokaas vaan. Kyllä me, onko tää oikeesti suunniteltu, että tuolta menis, koska täällä on näitä. Vähän vaikuttaa siltä, että täällä on tämmönen oikoreitti, jolla voi kiertää ton koko labyrinttihöskän. Ei oo totta. Me löydettiin joku salareitti. Eiku ilmeisesti, onks toi ainut reitti? Tästä ei pääse tonne. Mut pakko sanoa, että aika hauska etsiä tommosia erikoisia reittejä näistä teidän mäpeistä. Siinä tuli testattua monenmoista mäppiä. Kaikki noi löytyy tuolta videon lisätiedoista. Kiitos ihan joka ikiselle, joka kommentoi oman karttaansa tonne. Ollaan taas vähän lähempänä jouluaattoa. Nähdään ensi videon parissa. Se on. Moi moi.